Kupittain Go City Market. Vegepizzoja 9 kappaletta. 4,50. Vittu siitä kiinni nyt. Ja saman tien kun päästiin liikkeelle, niin eikö sieltä tullut sit punaiset? Punaiset. Saman tien kun päästiin liikkeelle, punaiset. Ja nyt päästään. Kuuletko? Ihan paskapito. Aivan paskapito. Tosiaan joo, niin kuin miten mä oli puhetta, niin mä pääsin teoriakokeen läpi. Ei siinä, mulle varattiin sit loppuun saman tien seuraavat nuo ajotunnit, jotka on ne viimeiset ajotunnit sitten ennen inssiä. Mä kävin viimeiset ajotunnit. Ja sen jälkeen ne oli käyty, niin lähdin inssiin. Ja inssi oli mulla keskiviikkona 4.1. Ja Mä lähdin sinne inssiin vähän silleen jännittyneillä fiiliksillä, koska mulla oli vähän niin kuin silleen kahden vaiheella, että mahanko mä päästä läpi sitä inssiin. Jännitti. Joka nyt on siis tietenkin ihan luontaista varmaan, kun menee ensimmäistä kertaa inssiä koittamaan, että se vähän jänskättää. Mutta sit kun se inssi tuli sinne autoon, tuli semmonen mukava oloinen naisihminen se inssi. On kaikki ovet. Inssi oli mukava oloinen naisihminen ja tuli sinne autoon ja lähdettiin sitten ajamaan sitä inssiajoa, niin siinä vaiheessa mä hoksasin, että ei vittu, että tämähän taitaa olla aika lailla simppeli keissi sitten. Ja no sehän meni sitten silleen, että lähinnä se inssi ajaa vaan keskusteltiin sen inssin kanssa puutarhahoidosta. Ja oikeastaan saman tien kun päädyttiin takaisin tuonne ajovarman katsastuskonttorille, niin sen jälkeen tilanne oli selvästi sanoa, että joo, että koe on hyväksytty, että mä sain kortin ja tälleen. Ja auto mikä mulla on alla on Nissan Almera, jotain 2000-luvun malli tää on tietenkin, mutta ei mikään uusin mahdollinen auto. Paska kun mikä mä tykkään ajaa, tällä on tosi hyvä ajaa, mutta niin kuin tälleen, että tää ei oo mitenkään kauheen siro ajaa. Ja tällä saa aika runsaita voimamääriä käyttää, ettei tää esimerkiksi saa mun liikkeelle lähtiessä. Ja sen takia, kun uudella Volkswagen Polalla, jolla on 2010-luvun vuosimallilla, niin on treenannut ensin autokoulussa kaikkia mäkilähtöjä ja muita, niin sit kun saa tämmösen, niin se on sama kuin alkaisi tekemään aivokirurgiaa jakovaivella. Niin se on ihan eri se jalankäyttö ja kaikki, mutta isäpuolen Almera, Nissani, autona on muuten ihan kiva kyllä. Se mikä tässä on yksi paska, niin tässä on tuulettimen lämmitys on rikki, niin tätä ei voi säätää yhtään pienemmälle. Tää siis jos tässä on tuuletin päällä, tää puhaltaa siis täysillä, tai siis täyttä lämpöä, siis kyllä puhallinta saa pienemmälle, mutta siis lämpö on täysillä koko aika. Ja sekö jos joku on vittumaista, niin miten täällä oikeasti kuolee? Siis mä ajoin tällä, täällä oli niin vitun kuuma, että mun oli pakko saatana avata ikkunaa, että mä en olisi paahtunut tänne. Et joo. Se mikä on yksi kysymys, mitä mut on kysytty jatkuvasti koko aika, että missä on mun toisen maailmansodan aikaiset liput, niin on tässä näin mun tämän ihmeen kämppäri, niin tässä välitilassa, niin siinä ne on, ei oo hävinnyt mihinkään. Yksi jännä asia, mikä nyt on, niin mä oon ehkä joku 5 vuotta oottanut sitä, että mä saan hommattua pelikoneen. Nyt sit oli massia kasassa sen verran, että mä hain semmosen. Ja siinä mun myllyni nyt on sitten. Tosiaan siitä piti Jimsin ruma logo peittää heti tuolla KVLT:n tarralla sitten. Niin ei oo ihan niin jonnennäköinen. Tää on aika pelkistetty kotelo muutenkin. Ja tosiaan niin tehdään vaikka nyt silleen, että kun te kuitenkin kysyisitte, niin ne osat mitä on, niin ne ilmestyy tuohon kotelon kylkeen lukemaan nyt sitten tällä hetkellä. Sellaiset osat. Tuli muuten by the way uusi huppari Brasiliasta justeensa. Tämmönen Goat Mooni. Mut niin,
Green Eye-video, niin mä varmaan kuvaan sen tänään ja lähden editoimaan sitä. Editoimaan sitä about heti, niin saa senkin sitten sieltä tulille. Että Green Eye-video sieltä tulee. Kysymyksiä ehtii vielä jättää, niitä voi heittää myös tämän videokommentteihin. Ne, jotka nopeammin tän ehtii nähdä, eikä ole vielä kysynyt multa mitään. Et seuraava video on Green Eye sitten. Mutta tässä oli tämmöistä pientä kuulumista nyt. Kuulumista nyt tässä välissä, ettei nyt tää videotentekotauko taas mennyt liian pitkäksi. Mut jes, ei muuta. Nähdään sitten Green Eye-videossa. Se olisi moro.